Nimeni on Antti Iäs, olen keskiajan ja antiikin tutkija ja tutkin historiallista tietoa välittävää kirjallisuutta. Nimenomaan pistin taistelua tai pistin miekkailua käsittelevässä kirjallisuudessa kiehtoo erityisesti se, että tämä aihe on itse asiassa aika tutkimaton ja tuntematon, vaikka onkin ihan tavallaan tällaisessa sotahistorian, ehkä ei nyt keskiössä, mutta kuitenkin ihan relevantti aihe. Vaikka siis pistin on tullut käyttöön sotilasaseena jo 1600-luvulla, niin vielä 1700-luvullakaan sen käyttöä ei ole koulutettu siinä mielessä, kun vaikkapa miekkailua on opetettu upseereille tai ylipäänsä. Ja 1700-luvun puolivälissä aletaan esittää tällainen kysymys, että minkä takia kivääriin tai muskettiin kiinnitetyn pistimen käyttöä ei voisi opettaa samalla tavalla kuin miekkaa, eli miten torjutaan vastustajan hyökkäykset ja miten tehdään valehyökkäyksiä ja muuta sellaista. Ja vasta 1800-luvun vaihteessa sitten eri tahoilla aletaan kehittelemään jonkinlaisia koulutusohjelmia pistimen käyttöön. Pistintaistelukirjallisuus kuuluu sotilaspedagogiikan historiaan ja siinä mielessä ne ratkaisut, mitä on aikanaan tehty, niin ne jollakin tavalla niin niiden ymmärrys voi sitten ehkä auttaa ymmärtämään myös nykyaikaisia koulutuksellisia ratkaisuja. Ja kiinnostavaahan tässä on se, että tietysti teknisesti pistintaistelua ei enää siinä mielessä ole olemassa niin kuin entisinä aikoina. Johtuu aseteknologian muutoksista, taistelukentän kuvan muutoksista, mutta tietyt perusteet, mitä edelleen tänä päivänäkin pistintaistelun osalta esitetään, lähinnä se psykologinen vaikutus koulutettaviin tai niin kuin ennen vanhaan olisi sanottu moraalinen vaikutus, niin se on itse asiassa ollut jo 1800-luvun alkupuolella ihan relevantti asia. Ja sitten tietysti tähän liittyy samoihin aikoihin syntymään sotilasvoimistelun perinne, eli ajatus siitä, että sotilaan kehoa voidaan ylipäänsä muokata tällaisilla erilaisilla harjoituksilla. Ja pistimiekkailun asema on tässä oikeastaan se, että se harjoittelu alkaa ihan kehon muokkauksella, jonka tarkoitus on myös tähdätä siihen, että sotilas osaa seistä, kävellä, liikkua ketterästi ja tehokkaasti ja mahdollisimman vähän väsyttävästi. Kun jalkaväki on ampunut laukauksensa ja on niin lähellä vihollista, ettei missään nimessä ehdi enää ladata sitä seuraavaa laukausta, niin taistelu vääjäämättä, sen on edettävä käsikähmään, eli taisteluun kylmin asein. Ja tähän sotilas ei kykene, jos ei häntä ole koulutettu käyttämään pistintä. Ja tässä sitten tullaan siihen, että onko siitä pistin taistelun tai pistin miekkailun harjoittelusta oikeastaan mitään hyötyä käytännössä, onko se jotain, mikä oikeastaan vaan heikentää sotilaiden luontaista taistelutahtoa tai muuta tällaista. Mutta kuitenkin ihan tämmöinen perusteltu näkemys oli se, että jos vain sotilas ylipäänsä luottaa omaan aseeseensa siinäkin tapauksessa, että sillä ei voi enää ampua, niin hän toimii sitten tehokkaammin taistelukentällä. Osa tästä materiaalista, mitä tarvitsen, löytyy tietysti valmiiksi digitoituna, mutta sitten osa täytyy hankkia jäljenteinä kaukolainapalvelun kautta, missä Kansalliskirjasto on ollut erityisen hyödyllinen löytämään näitä teoksia ulkomaisista kirjastoista.